se peruskike is back. Tuleeko peruskikeä lisää vai säilyttääkö hallitus enemmistöasemansa eduskunnassa? Seuraavat päivät ovat hyvin ratkaisevia. Tervetuloa A-studioon tutkija ja politiikasta verkkolehden päätoimittaja Johanna Vuorelma. Kiitos. Ensin joukko perussuomalaisia marssi ulos vanhasta puolueestaan, niin kuin tiedämme, mutta nyt virta näyttää kääntyneen toiseen suuntaan. Miten sinä tutkijana tätä tilannetta läheltä seuranneena, niin selität tämän peruskike-elomaa ja muut ilmiöt? No pitää varmaan ensimmäisenä huomata se, että tällä hetkellä on hirveästi sellaista poliittista painetta nimenomaan tässä ikään kuin peruskiken ja muiden alun perin sinisen tulevaisuuden ja uuden vaihtoehdon ympärillä. Että sitä painetta tulee yhtäältä sieltä kenttäorganisaatiosta, sitä tulee äänestäjiltä ja oikeastaan sitä tulee myös sieltä ikään kuin sen ryhmän sisältä, että sellainen, tai siis perussuomalaisten sisältä, että sellainen tietty tavallaan kamppailu identiteetistä kyllä nähdään tässä näin, että kuka saa ikään kuin sit edustaa sitä perussuomalaisuutta. Eli se on sinun nähdäksesi aitoa tämä, mikä heidän kasvoltaankin paistaa, tämmöinen väsymys ja huoli, että he ovat olleet valtavassa pyörityksessä ja nyt ikään kuin he ovat päätyneet jotain polkua pitkin sitten takaisin perussuomalaisiin. Kyllähän kaikki tapahtui hirveän nopeasti niin siinä tilanteessa, että vaikka siellä olisi ollut pohdintaa siitä, että miten toimitaan, jos Jyväskylässä Halla-aho valitaan, niin siitä huolimatta päätökset piti tehdä aika nopeassa aikataulussa. Et siinä mielessä mä ajattelisin, että siinä on aitoa varmasti se, että oli impulsiivinen päätös, missä ehkä piti sit jotenkin alkaa niin kun nyt sit muutamia päiviä myöhemmin niin miettiä, että mitä se loppujen lopuksi tarkoittaa, mutta samaan aikaan ei pidä unohtaa sitä, että politiikassa on myös aina kyse vallasta ja resurssien jakamisesta. Ja nyt jos me katsotaan uutta vaihtoehtoa, niin kyllähän sen taloudelliset resurssit on jotain ihan muuta kuin perussuomalaisilla. Ja aika lailla olemattomat. Aika lailla niin olemattomat, ja se kyllä näkyy sitten tulevassa vaalikampanjoinnissa. No mutta hei, entä sitten se, kun joku kyyninen toimittaja voisi miettiä, että kävikö tässä nyt niin, että näiden henkilöiden tarkasteltua esimerkiksi tuorempia mielipidemittauksissa, joissa näkyy, että esimerkiksi vanha puolue perussuomalaiset porskuttavat, uusi vaihtoehto on eduskunta ryhmistä pienin, niin tavallaan nyt tässä oli huoli omasta poliittisesta tulevaisuudesta. No itse asiassa näissä mielipidemittauksissa niin muutos kyllä vielä mahtui siihen virhemarginaaliin, että niihin ei kannata hirveän sillä tavalla niin kuin kauhean paljon tuijottaa, mutta totta kai se on ihan selvää, että poliitikko miettii aina sitä, että millä tavalla asiat näyttää äänestäjille, miltä näyttää tilanne seuraavissa vaaleissa. Olisihan se aika niin kuin absurdia olla miettimättä näitä kysymyksiä ja ikään kuin mennä pelkästään sen jotenkin sellaisen niin kuin identiteetin mukaan tai sen mukaan. Että nyt tämä on vaarallinen kysymys, mutta jos olisit heidän asemassaan, niin kumpaan leiriin tässä nyt kannattaisi sitten oikein mennä? No kyllä, jos me lähdetään ihan rationaalisesti tätä analysoimaan, niin onhan se selvää, että perussuomalaisilla on tällä hetkellä parempi tilanne. Niillä on enemmän poliittista liikkumatilaa oppositiossa. Ne pystyy ikään kuin ammentamaan siitä sellaisesta altavastaajan asetelmasta. Ja varmasti siellä on aika vahva yhteisöllisyys tällä hetkellä. Eli nyt puhut taloudelliset porukasta. Joo, kyllä. Taloudelliset resurssit on jotain ihan muuta, kuten mainitsin. Kenttäorganisaatio. Jos me katsotaan tällä hetkellä perussuomalaisten kenttää ja mitä tapahtuu siellä piireissä, niin kyllä se näyttää tällä hetkellä siltä nyt alustavasti, että se pysyy siellä perussuomalaisten takana. Eli siinä mielessä kyllä niin kuin menisin ikään kuin perussuomalaisten mukana tässä. No kyse on valtapelistä, niin kuin totesimme, ja eri lähteet kertovat, että parasta aikaa on käynnissä armoton käännytys, ylipuhumis, jopa kiristyskampanja, kaikki keinot ovat käytössä. Voiko sanoa, että Jussi Halla-aho pystyy tässä nyt vähän niin kuin kiristämään ja pyörittämään koko showta? Hänellä on valttikortti siis käsissään. Ehdottomasti, ja tässä on oikeastaan laajempi kysymys, että
Mitä tämä tarkoittaa Suomen poliittisen vakauden hallitustyöskentelyn näkökulmasta? Hän pystyy pyörittämään tällä hetkellä hallitusta pelkästään sillä, että hän tekee ilmoituksen, että on mielenkiintoista tiedotettavaa huomenna tai ylihuomenna. Ja siinä tilanteessa pidätetään hengitystä kautta poliittisen kentän ja mietitään, että mitäköhän sieltä on tulossa. Ja tällainen tilanne antaa hirveän paljon liikkumatilaa Halla-ahon perussuomalaisille ja oikeastaan kutistaa liikkumatilan taas uudelle vaihtoehdolle, että siellä ei oikeastaan voi hirveästi muuta tehdä kuin toivoa, että enempää loikkareita ei tule ja että hallituksessa pysytään jollain tapaa yhtenäisenä. Tuleeko lisää loikkareita? Mitä luulet? Kyllä se on mahdollista. Että kyllähän tässä on kaikki merkit viittaa siihen, että siellä on vielä jonkun verran sellaista ikään kuin liikkumavaraa, että ministerit ja muutamat muut on varmasti sitoutuneita tähän siniseen tulevaisuuteen puolueena ja sitten eduskuntaryhmään uuteen vaihtoehtoon. Mutta sitten mä katsoisin oikeastaan muutamia rivikansanedustajia, että heidän laskelmat saattaa sitten kääntyä siihen lähipäivät suuntaan näyttävät. Mutta tämä uusi vaihtoehtohan maalaa itselleen sinisen tulevaisuuden. Mm. Minkä värisen tulevaisuuden sinä maalaisit tälle ryhmälle? Kyllä mä itse asiassa maalaisin aika tumman puhuvan tulevaisuuden juuri sen takia, että siellä on niin vaikea kysymys ikään kuin sellaisessa uuden linjan hahmottamisessa suhteessa perussuomalaisiin ja suhteessa muihin puolueihin. Ja sitten sen, että siellä ei oikeastaan ole käytännössä ollenkaan kenttää, et tällä hetkellä se on hyvin tällaisessa hajanaisessa tilanteessa, ja kun katsotaan vaalikampanjaa, joka itse asiassa siihen ei ole niin pitkä aika, kun siihen mennään, niin hyvin vaikea nähdä, että millä tavalla tästä tilanteesta voitaisiin lähteä kauhean tehokkaaseen. Ja tässä tilanteessa tänä päivänä, näinä päivinä odotellaan perustuslakivaliokunnan lausuntoa sote-uudistuksesta. Todella panokset ovat kovat, hallitus on kovilla, yrittävät näyttää toki huoletonta naamaa. Mutta mitä se merkitsee hallituksen kannalta tässä poliittisessa tilanteessa, jos vaikka loikkareita tulee lisää, kaksi lähtee vaikka? Meillähän on siis siinä mielessä hallituksen kannalta koko tilanne näyttää hirveän huonolta, hyvin, hyvin haavoittuvaiselta. Tällä hetkellä enemmistö on niin niukka, että se ei vaadi kuin muutaman loikkarin, kun ollaan jo aika lailla siellä tasoissa. Et näkisin, että tällä hetkellä hallituksen työskentely ikään kuin, edellytykset ovat aika heikot. Tämä tilanne, ja sitten kun otetaan huomioon vielä sote-maakuntauudistustilanne monien lakialoitteiden kanssa, niin ei kovin hyvältä näytä. Mm. Eli onko kesälomat tarpeen vai pitäisikö paiskia töitä nämä kesälomat nyt, jos puhutaan poliitikoista? Mä ajattelisin niin, että kesäloma voisi olla hyvä aika ikään kuin miettiä uudelleen sitä, että mikä tässä on loppujen lopuksi, oliko arvopohja ja siihen vetoaminen sitten kuitenkaan kannattavaa hallituksen työskentelyn kannalta ja ikään kuin sen oikeutuksen kannalta ja hakea ikään kuin sitä linjaa, että se olisi kirkkaampi myös kansalaisille. Mielenkiintoinen kesä tulossa, mielenkiintoinen viikko meneillään. Kiitoksia oikein paljon haastattelusta, Johanna Vuorelma. Kiitos.